Kiitokset tilaisuudesta tulla puhumaan sisäministeriön edustajana ja kiitokset kollegoille tilannekatsauskirjasta. Teos on varmasti käyttökelpoinen ja niin kuin se edeltäjätkin, eli nämä rahapelaamisen vuosikirjat, ja niitä on hyvä jakaa kotimaisille ja ulkomaisille kollegoille, niin kuin aikaisemminkin tehty. Kova hommaa tehty ja teos on hieno. Tuossa teoksessa on käyty läpi sisäministeriön tehtäviä ja niitä aion käydä läpi tässä omassa puheenvuorossanikin. Tuon esille, että millaisia työkaluja sisäministeriöllä on ja millaisessa toimintaympäristössä me toimitaan. Teköhän tämä toimii? No niin, hyvä. Voidaan ehkä sanoa, että politiikan, myös rahapelipolitiikan kaikkein voimakkain ohjauskeino on lainsäädäntö ja muu velvoittava normisto. Rahapeliyhteisöt yhdistettiin arpajaislain muutoksella vuoden 2017 alussa, ja sen jälkeen on paljon kyselty, että milloin alkaa se arpajaislain toisen vaiheen uudistus. Itse haluan tässä vaiheessa tuoda esille, että arpajaislakia on uudistettu sen rahapelitoimintaa koskevin osin tällä vuosikymmenellä ja 3 kertaa, eli nyt itse asiassa alkaisi 4. vaiheen uudistus, eikä toisen vaiheen uudistus. Jokaisessa uudistuksessa on ollut haittojen ehkäisy ja keskeisessä fokuksessa lain perusperiaatteiden ja tavoitteiden mukaisesti. Mitä tulee sisäministeriön nykyiseen työhön ja nykyisen mallisen säädöstason ohjaukseen, niin siltä osalta merkittävä uudistus oli tuo vuoden 2012 uudistus, jolloin entisistä määräaikaisista toimiluvista luovuttiin ja siirryttiin 3 toimijan lailla säänneltyyn yksinoikeusjärjestelmään. Eli ennen tuota vuotta 2012 meillä oli toimilupajärjestelmä ja määräaikaiset toimiluvat myönnettiin käytännössä aina samoille toimijoille, eli Fintotalle, Veikkaukselle ja Raha-automaattiyhdistykselle. Tuossa lakimuutoksessa Veikkauksen, Fintoton ja Raha-automaattiyhdistyksen asema tavallaan sementoitiin lakiin. Ja tämän lakimuutoksen jälkeen näistä toimilupiin sisältyvistä ehdoista ja määräyksistä siirryttiin siihen, että vastaavanlaiset määräykset annetaan nykyisin valtioneuvoston asetuksella, kuten säännökset esimerkiksi raha-automaattien maksimimääristä ja pelin kovuuteen vaikuttavista palautusprosenteista. Mitä tulee yksittäisiin pelituotteisiin, niin ennen tuota vuoden 2012 lakimuutosta sisäministeriö vahvisti aina Veikkauksen ja muiden rahapeliyhteisöjen hakemuksesta hallintopäätöksellä rahapelien pelisäännöt. Eli meillä oli ikään kuin ratkaisupakko, ja se päätös oli valituskelpoinen hallintopäätös. Ja tuon vuoden jälkeen tilanne muuttui merkittävästi säädösohjauksen kannalta ja rahapelipoliittisestikin, sillä sen jälkeen ja nykyisin rahapelien pelisäännöt annetaan sisäministeriön asetuksella. Ja siihen sisältyy aina tarkoituksenmukaisuusharkinta, ryhdytäänkö ylipäätään asetusvalmisteluun, annetaanko asetusta ollenkaan ja minkälaisia rajoituksia pelituotteille asetetaan. Eli tavallaan viran puolesta voidaan antaa asetuksia entisten hallintopäätösten sijaan. No sitten tuo viimeisin lakimuutos 2017 mahdollistettiin rahapeliyhteisöjen yhdistyminen uudeksi Veikkaus Oy:ksi. No miksi nämä rahapeliyhteisöt yhdistettiin? Siis meidän näkökulmasta oli konkreettinen havainto pelien samankaltaistumisesta erityisesti sähköisessä toimintaympäristössä, mikä on se tavallaan
kilpailuin toimintaympäristö ja toisaalta uusimuotoisista rahapeleistä, joiden osalta oli epäselvää, että kenelle kolmesta toimijasta oli oikeus toimeenpanna niitä. Eli tässä kolmen toimijan yksinoikeusjärjestelmässä oli ikään kuin semmoinen perusvika tai valuvika, että jos pelien samankaltaistuminen johtaa siihen, että yksinoikeusjärjestelmän sisällä onkin keskinäistä kilpailuja, toimijoiden välistä kilpailua, mitä yksinoikeusjärjestelmässä ei periaatteessa pitäisi olla, kun on yksinoikeus ja yksi toimija, niin siinä on riski sitten pelihaittojen kasvamiseen. Ja sitten kun meillä on vielä Euroopan unioni, niin siltä kannalta katsottuna sisäisen kilpailun salliminen ei olisi ollut mahdollista. Eli se oli vaara, että me syrjitään ulkomaisia toimijoita, jos me sallitaan täällä kotimaassakin keskinäinen kilpailu. Ja esimerkkinä tämmöisistä samankaltaistuvista pelituotteista voidaan mainita vaikka entisen Veikkauksen e-arvat ja raha-automaattiyhdistyksen nettiraha-automaatit, jotka ulkoasulta alko muistuttaa kovasti toisiaan. Sitten oli taas toisaalta uusia uudenkaltaisia pelituotteita, kuten esimerkiksi virtuaalivedonlyönti, joka urheilutietämyksen sijaan perustuu puhtaasti arvontaan. Kaikki nämä kolme entistä peliyhteisö oli kiinnostuneita siitä, että se olisi voitu toteuttaa periaatteessa raha-automaattina, tai sitten se olisi voinut olla Veikkauksen vedonlyöntipeli, tai jopa Fintoton totopeli, jos siinä pelikohteena olisi ollut laukannut virtuaaliset hevoset. Eli meidän laki ei mahdollistanut tämmöisiä uudenmuotoisia pelituotteita, mikä nykyisellä ei ole enää ongelmallista, kun on pelkästään yksi rahapeliyhteisö. No, tuossa tilannekatsauksessa on tarkemmin käsitelty yksinoikeusjärjestelmää tai monopolijärjestelmän sallittavuutta Euroopan unionin kannalta. Tämä on se toimintaympäristö, missä me ollaan. Tässä vaiheessa totean sen verran, että eli kun meillä oli äsken toi esille nämä kaksi aikaisempaa lakiuudistusta, niin meillä oli koko sen aikana vireillä komissiossa rikkomusmenettely, joka päättyi vasta vuonna 2013 komission arvioon siitä, että Suomen yksinoikeusjärjestelmä on EU-oikeuden kannalta ok. Se rikkomusmenettely alkoi 2016 ja ennen kuin se päättyi 2013, niin komissio pyysi Suomelta vielä selvitystä vuonna 2012 meidän rahapelijärjestelmän tai nykyisestä tilanteesta, ja siihen panostettiin ihan huolella ja tehtiin poikkihallinnollisesti, annettiin komissiolle hyvä selvitys, samantapainen selvitys kuin tämä tilannekatsaus. Eli siinä käytiin läpi koko meidän rahapelijärjestelmän silloinen tilanne ja tuotiin esille myös nämä aikaisemmat lakimuutokset. Esimerkiksi Ruotsille ei käynyt siinä yhteydessä yhtä hyvin. He antoivat paljon vaatimattomamman selvityksen kuin me annettiin. Ja meillä oli paljon sivuja, heillä oli aika vaatimaton se selvitys. Ja he ei selvinnyt tästä yhtä hyvin kuin Suomi. Ja komission tarkoituksena oli viedä Ruotsi EU-tuomioistuimeen heidän yksinoikeusjärjestelmän yhteensopivuuden osalta, mutta Ruotsi sitten teki poliittisen päätöksen, että he purkaa tämän yksinoikeuden. Ja käsittääkseni viimeinen tieto on se, että he antaa hallituksen esityksen parlamentille lisenssijärjestelmään siirtymisestä maaliskuussa. Ja uuden lain olisi tarkoitus olla ensi vuoden alusta voimassa. Ja lisenssien hakeminen Ruotsissa alkaa heinäkuussa.
Viimeksi komission kanssa oltiin tekemisissä, kun rahapeliyhteisöt yhdistettiin ja lakimuutos notifioitiin komissiolle ja komission viimeisin kannanotto oli tähän muutokseen, että se ei sinällään vaikuta tähän yksinoikeusjärjestelmään, onko meillä kolme vai yksi vai kolme toimijaa, ja muistutti tästä, että meidän tulee jatkossakin varmistaa EU-lainsäädännön noudattaminen unionin tuomioistuimen ratkaisukäytännön mukaisesti. Yes. Joo, eli RPS-laki sisältää hyvät työkalut nykyisellään rahapelipoliittiseen ohjaukseen valtioneuvostotason ja sisäministeriötason asetuksin. Kuten aikaisemmin mainitsin, niin valtioneuvostotason asetuksilla muun muassa säädetään esimerkiksi raha-automaattien maksimimääristä ja pelien palautusprosenteista. Sisäministeriön asetuksilla puolestaan annetaan yksittäisten pelien pelisäännöt. Pelisääntöasetuksen antamisen yhteydessä sisäministeriö päättää myös siitä, sisältääkö peli erityisen pelihaittariskin, eli onko pelin markkinointi sallittua vai kiellettyä. Samalla sisäministeriö voi asettaa pelin toimeenpanoa koskevia tarpeellisia rajoituksia. Käytän nyt esimerkkinä taas tätä virtuaalivedonlyöntiä, jonka toimeenpano alkoi asetuksen antamisen jälkeen. Tässä alkaa helmikuun alussa muistaakseni. Ja tämän lausuntopalautteen perusteella, mikä liittyy meidän asetusvalmisteluun, me asetettiin tämän pelin toimeenpanolle useita rajoituksia koskien ihan jakelukanavaa, eli se ei ole sallittu sen pelin toimeenpano tämmöisissä normaaleissa asiamiespisteissä. Asetettiin maksimipanokselle rajoituksia ja säädettiin pelin arvontatiheyttä. Ja lisäksi tätä peliä koskee kaikkia sähköisiä nopearytmisiä pelejä koskevat vuorokausi- ja kuukausikohtaiset tappiorajat. Ja myöskin katsottiin, että erityisen pelihaittariskin sisältävänä pelinä sen markkinointi on kielletty. Joo, no sitten mitä meillä on ajankohtaista nyt keväällä. Rahapeliasioiden neuvottelukunta säädettiin lailla ensimmäisen kerran siinä vuoden 2012 uudistuksessa, ja neuvottelukunnan tarkoituksena oli sovittaa yhteen kolmen silloisen rahapeliyhtiön ohjausta. Viimeisimmässä lakimuutoksessa pidettiin se valmistelun aikana tarpeellisena, että meillä edelleen on tämmöinen rahapelipoliittinen foorumi, joka kokoaa kaikki toimijat yhteen. Ja kolmen entisen rahapeliyhteisön ohjauksen yhteensovittamisen sijaan neuvottelukunnan tehtävä uudistettiin. Ja sen tehtävä on seurata ja arvioida rahapelipoliittisten tavoitteiden toteutumista ja kehittämistarpeita. Ja myös tämä neuvottelukunnan tarkempia tehtäviä koskeva valtioneuvoston asetus uudistettiin, ja nyt meillä on tarkoitus pitää ensimmäinen kokous maaliskuuta. Tämän neuvottelukunnan alkamista on viivästyttänyt sen puheenjohtajana toimivan sisäministeriön kansliapäällikön tai uuden kansliapäällikön valinta, ja näillä näkymin uusi kansliapäällikkö aloittaa tehtävässään vasta toukokuussa. Kakkosvaiheesta asia tullaan esittelemään uudelle ministerille, eli meillä on ministerikin tässä vaihtunut lähiaikoina, ja kakkosvaihe käynnistetään, hankkeistetaan esiselvityksenä.
ja asiassa päästään sitä kautta eteenpäin. Veikkauksen kansainvälisestä yhteistyöstä otsikon alla mainitsen tuon esille kaksi asiaa, eli Ahvenanmaan rahapelitoiminta, Veikkaus vetäytyy vuoden alusta oman juridisen analyysin jälkeen Ahvenanmaalta ja sisäministeriössä selvitellään, että niitä reunaehtoja, edellytyksiä ja mahdollisia säädösmuutoksia, millä edellytyksillä Veikkaus voisi Ahvenanmaalle palata. Kyse on siitä, että Ahvenanmaalla on oma RPS-lainsäädäntö ja meillä on oma RPS-lainsäädäntö ja heidän lakinsa muuttui ja siellä on oma valvova viranomainen ja meillä on oma valvova viranomainen ja meidän poliisihallituksella ei toimivaltaa toimia Ahvenanmaalla ja heidän valvovalla viranomaisella ei ole toimivaltaa toimia Manner-Suomessa ja tätä selvitellään, että se tilanne aikaisempaan verrattuna hieman muuttui, kun siellä uudistettiin sikäläistä RPS-lakia ja heille tuli tämä oma valvontaviranomainen Lottery Inspection. Lisäksi meillä on vireillä tämmöisiä Veikkauksen yhteispoolipeleihin liittyviä valvontajärjestelmien vahvistamisia, jotka sisäministerille kuuluu koskien Toto-pelien yhteispoolipelejä samalla tavalla kuin on Eurojackpot ja Vikingotossa on yhteispooleja. Näitä ajankohtaisia asioita meillä. Päätän tähän. Kiitos.